Arvoisat Saipan ja jääkiekon ystävät, tervetuloa seuraamaan Saipan tilannekatsausta. Viime kausi oli Saipalle haastava niin taloudellisesti kuin urheilullisesti ja kaikki me toivoimme, että tämän kauden alku olisi ollut parempi. Nyt fakta on kuitenkin se, että alku on ollut jopa historiallisen haastava. 10 ottelun jälkeen kasassa on 1 voitto ja 12 tehtyä maalia. Seura on ollut myös uutisotsikoissa ihan eri aiheesta kuin oltaisiin toivottu. Nyt on oikea aika istuttaa tähän penkkiin Saipan toimitusjohtaja Jussi Markkanen ja kysyä tuo legendaarinen Quo Vadis. Minne menet Saipa? Jussi, helpompikin paikkoja tilannekatsaukselle on ollut. Kuten tuossa alkuspiikissä mainitsin, niin fakta on se, että Saipan alkukausi on ollut tuloksellisesti erittäin vaikea. 1 voitto ja historiallisen vähän tehtyjä maaleja. Mitkä omalta tontilta nostat suurimmiksi tekijöiksi tämän alkukauden tuloksille? No jos tähän haluaa helposti vastata, niin varmasti meidän maaliteon tehokkuus on ollut äärimmäisen huonoa. Mutta sitten jos sitä lähtee pilkkomaan niin kuin siihen, että miksi se on ollut huonoa, niin mun mielestä me tuotetaan ihan riittävästi maalipaikkoja, ei ehkä joka ottelussa, mutta et sanotaan, että suurimmassa osassa otteluita ja se puoli on kunnossa, mutta et sitten voidaan kyseenalaistaa varmasti sitä, että minkälaiset meidän tukitoimet on ja miten me tehdään se vastustajan maalivahin työskentely hankalammaksi. Lähes ottelusta toiseen, niin vastustajan maalivahti on ollut tilastojen valossa ottelu parhaita pelaajia ja siinä meillä on kyllä osa syyllinen ollaan me siihen, että ei pelkästään maalivahtien hyvyyttä, että aina meitä vastaan pelataan äärimmäisen hyvin. Toinen asia, mikä siihen tuloksentekoon ja voittamiseen on niin kuin erittäin tärkeässä roolissa, on se, että sitten miten me ollaan pystytty pelaamaan johtoasemassa ja tavallaan lyöty se peli niin kuin maaliin siinä kohdassa, kun on hallittu peliä. Niissä hetkissä ei ole onnistuttu. Kaikki tietysti kulminoituu viime kädessä siihen maalintekoon ja tämä on maalintekopeli ja kiekko pitäisi laittaa pussiin, mutta se on vähän liian yksinkertainen selitys, on paljon asioita, mitkä pelissä toimii, mutta sitten ehkä semmoinen tietynlainen tylyys siinä kohdassa, mitä voittaminen vaatii, niin siinä ollaan oltu kyllä huonoja. Niin, toi, jos katsoo vaikka perjantai Kaakon derbyyn, niin se oli pienoiskoossa se Saipa pelin kuva tässä pitkä aikaa jo, että oikeastaan jopa poikkeuksellisen kovaa hallintaa koko ottelua ja johtoa, seuraava vaihtotasa ja homma kääntyy ihan päälailleen. Onko nämä henkisen puolen asioita? No on siinä varmasti sitäkin ja tietysti se on meidän tehtävä, valmennuksen tehtävä, pelaajan tehtävä, kaikkien tehtävä niin kuin tavallaan ottaa itsensä ulos siitä niin kuin suurimmasta tulospaineesta, että tavallaan se, että pitäisi osata nauttia siitä pelaamisesta, pitäisi osata niin kuin elää siinä hetkessä. Se on tietysti aina helppo sanoa, mutta niin kuin tavallaan se, että tehdään niitä harjoiteltuja asioita ja sitten kun me tehdään niitä tarpeeksi hyvin, niin se tulos tulee sitä kautta. Ei siinä, jos puhutaan siitä perjantai-pelistä, niin ei itse tai en usko, että kukaan muukaan voi vaatia mitään muuta enempää kuin se, että sen ottelun lopputulos olisi pitänyt olla ihan toinen. Kyllä. Tilanne on tietysti jotenkin kannattajille tuskastuttava. Tämä niin sanottu pelillinen lama on ollut aika pitkään tässä kuitenkin päällä. Ja minkälaisia toimenpiteitä seuran johto on tehnyt tai tekemässä, että tämä kurssi saadaan kääntymään? No ensinnäkin se on varmasti meille kaikille tuskallista, että ei pelkästään kannattajille ja niin itse meille kaikille tekijöille, niin pelaajille, valmentajille, toimistoväelle, kaikille, ketä tässä yhteisössä on. Ja toimenpiteet, koko ajan tehdään toimenpiteitä, että varmaan meidän tärkein tehtävä koko ajan on se, että me uskalletaan katsoa niitä tulosten taakse. Se on äärimmäisen tärkeää silloin, kun menee hyvin, mutta ennen kaikkea tietysti nyt, että kun tuloksenteko sakkaa, että mitkä asiat toimii, mitkä asiat ei toimi, mitä pitää korjata. Mutta itse näen silleen, että siinä on niinku kaksi vaihtoehtoa. Jos koettaisiin niin, että pelataan tosi huonosti, mikä ei toimi, niin sitten pitäisi räjäyttää kaikki ja tehdä tavallaan ihan toisella tavalla. Mutta analysoidaan tosi paljon niin dataa kuin tilastoja, kaikkea mahdollista ja kyllä sieltä paljastuu paljon asioita, mitkä myös on tosi hyviä. Et
meidän on pakko hyväksyä myös se, että me tehdään asioita hyvin ja sen päälle meidän pitää pystyä rakentamaan. Et samassa syyssä niin voidaan sanoa tietysti, että me tehdään monta asiaa tosi huonosti ja niiden korjaaminen on se juttu samalla, kun me pitäisi pystyä vaalimaan sitä, että pidetään kiinni niistä hyvistä asioista. Sitten kun lähdetään tavallaan poukkoilemaan ja korjaamaan ja näin, niin siinä helposti käy niin, että ne hyvät asiat häviää ja kohta koko peli on sekasi. Tavallaan sen painottaminen on ehkä omalta kohdalta myös ihan ja valmennuksen niin kuin muistuttaminen siitä, että täällä ei kaikki ole huonosti, vaikka tulokset on huonoja. Että tavallaan se, että ei yritetä tehdä niin kuin yhtä isoa asiaa, vaan korjataan ennemmin niitä, määritellään 100 pientä asiaa ja niitä, kun me ruvetaan niitä pieniä asioita korjaamaan. Ja se on myös, mun mielestä ehkä puhuttiin vähän siitä henkisestä lukosta tai sellaisesta, mitä siellä varmasti on, niin se on myös helpompaa, kun sulla on yksinkertaisia kohteita, mihin se pystyt kiinnittämään huomioon yksittäiseen vaihtoon, yksittäiseen, niin jos ajatellaan pelaajaa, että yksittäiseen laukaukseen, yksittäiseen niin puolustuspäätilanteeseen. Ja sitten kun se tavallaan niitä korjaat, niitä teet paremmin, niin se lopputulos tulee, me uskotaan siihen, että se lopputulos tulee sitä kautta. Kyllä. Saipa, niin kuin olet itsekin mainitsi, Saipa pelaa tavallaan jo nyt pudotuspelejä, pisteitä yksinkertaisesti pitää alkaa tulemaan. Saipa pelityyli on vaativa, se on kiekkokontrolliin pyrkivä ja kunnianhimoinen ja monen näkemyksen mukaan ehkä jopa vaatii liikaa niin kuin pelaajilta miettimistä. Ja moni on nostanut esiin, että pitäisikö meidän yksinkertaista ja träpätä ja pelata tätä klassista teläkarjalaista kusipää kiekkoa. Miten suhtaudut näihin puheisiin? No, ensinnäkään mun mielestä tämä ei ole pelitapa kysymys. Et ei se, jos puhutaan eteläkarjalaisesta kusipäästä kiekosta, niin se kuuluu kaikkiin pelityyliin. Kaikkiin voittavaan pelityyliin kuuluu se, että sä voitat kaksi kamppailut, sä voitat ne tilanteet molempien maalien edessä. Sanot, että se on kunnianhimoinen, varmasti on kunnianhimoinen se, että haluaa viedä pelejä, haluaa kontrolloida sitä pelin tapahtumia. Siinä ei ole aina onnistuttu, se on ihan totta, mutta jos lähtötilanne on se, että me halutaan menestyä tässä sarjassa ja me halutaan voittaa jotain tässä sarjassa, niin silloin pitää voittaa noita isoja joukkueita ja tämä tapa, että me pystytään hallitsemaan omaa kohtaloa, niin se on kuitenkin parempi kuin se, että me roikutaan vaan parempien joukkueiden perässä. Et jotain täytyy tehdä aina eri tavalla. Vielä jos puhutaan pelitavasta, niin kyllä tämä on enemmän kuin pelitapakysymys, niin kyllä tämä on niin kuin se, että miten me suoritetaan niitä yksinkertaisia asioita, miten me puolustetaan meidän oman maali edustaa, sille ei ole mitään tekemistä pelitavan kanssa, että se voitat sen kaksikamppailun, tai että miten se, missään pelitavassa ei ole poissuljettu sitä, että silloin kun ollaan painealla tai vaikeuksissa, niin sit puretaan kiekkoa. Sitä mekin halutaan tehdä sitten, kun joudutaan siihen. Mutta silloin, kun meillä on mahdollisuus pelata kiekolla, niin sitten me halutaan pelata kiekolla. Ennen kaikkea se on viihdyttävää ja toisekseen niin se on loppujen lopuksi erittäin tuloksellista siihen, että sillä luodaan paljon maalipaikkoja. Otetaan vielä summauksena, nostit noita pieniä asioita ja muuta, mutta mitkä sun näkemyksen mukaan on nyt tärkeimmät toimenpiteet ja tehtävät, millä lähdetään nousemaan sieltä kohti luvattua huippua? No ennen kaikkea tietysti, jos ehkä mainitsit tuossa noin, että pitäisikö meidän yksinkertaistaa tai pelitapaa, niin se on ehkä väärä näkemys, että yksinkertaistaa pelitapaa, mutta yksinkertaistaa niitä asioita, mitä sä teet tavallaan pelaajana ja miten yksittäinen pelaaja valmistautuu peliin, että mitkä asiat sen pitää huolehtia, huolehdin, että mä syötän ne hyvin, ne 3 metrin syötöt, 5 metrin syötöt, mitä pelissä tulee lukematon määrä. Sä oot vastuullinen sen kiekon kanssa. Se ei missään tapauksessa poista sitä, että me halutaan pelata sillä kiekolla, mutta ei missään, mihinkään pelityyliin kuulu se, että sä menetät kiekon omissa tai sä menetät kiekon maaliessa tai syötät vastustajalle. Et se on tilanteiden pelaamista ja tavallaan olemalla oikeassa paikassa oikeaan aikaan, niin sen ne syöttäminen helpottuu. Tehdään niitä asioita, mitä me harjoitellaan, mitä nuo pelaajat osaa tehdä. Kyllä. Toimit tosiaan toimitusjohtaja tehtävien ohella myös urheilutoimen johtajana, Saipaa siinä harvinaisessa osassa. Monen sulla koetaan
turhakin laajaksi tehtäväkentäksi. Miten itse tällä hetkellä tämän toimenkuva koet? No se pitää varmasti paikkansa, että se on turhan laaja tehtäväkenttä, että ei siitä ole kahta sanaa. Silloin kun tähän jouduttiin tai päädyttiin tällaiseen ratkaisuun, niin jo siinä kohdassa todettiin, että se on väliaikainen ratkaisu. Ja oikeastaan itsellä on ollut koko ajan se ajatus tässä, että viimeistään ensi kesänä siihen tulee muutos. Ja uskotaan, että siihen mennessä meidän organisaatio on löydetty sellaisia apuja, että pystytään asioita tekemään toisella tavalla. Hetkellisesti en näe, että ollaan niin kuin sillä lailla jäljessä. Siitä täytyy priorisoida asioita. Sanotaan, että enemmänkin siinä jää ehkä toi meidän pelaajakehitys, junioripuolen asiat jää niin kuin enemmän tekijöiden vastuulle. Et siinä tietysti haluaisi olla, että meiltä tulisi enemmän apua heille, mutta varsinaisesti en näe, että silloin mitään olisi jäänyt tekemättä tai jäisi tekemättä se siihen liittyen, että mitkä meidän tulokset esimerkiksi tällä hetkellä on. Tämä asia otetaan varmasti tapetille, kun hoidetaan tämä tärkeämpi rekry ensin alta pois, että saadaan korvattua meille tärkeä markkinointipäällikkö tästä. Kyllä. Katsotaan näitä, ei mennä nyt yksilöimään pelaajia, mutta kyllähän Saipaa tuli paljon tulosyksikön miehiä, ja tietysti kun Saipa itse on tehnyt vähän maaleja, niin myös nämä tulosyksikön miehet on ollut aika vähillä tehoilla. Onko siinä jotain tiettyjä syitä, ja varmasti odotetaan myös enemmän? No ehdottomasti, että toki jos katsotaan niistä vähistäkin maaleista, niin aika paljon meidän niin sanottu tulosyksikön miehet niitä on tehnyt, toki liian vähän varmasti heidänkin mielestä ja meidän mielestä ja kannattajien mielestä. Kaikki kulminoituu siihen, että sä pystyt koen, että meidän pelaajilla on ollut valtava määrä paikkoja, vaikka mun mielestä ihan hyvin pelannut, vaikka Dejeuner ja Morand ja muut, että mun mielestä he on pelannut. Joo, ei varmasti tulokset ole sitä, mitä kuka odottaa, mutta et niin kuin peli sinänsä siellä on paljon hyvää. Ehkä vähän klisee ja vanha kertausta. Toki meillä valitettavasti jouduttiin paljon vaihtaa pelaajia tälle vuodelle, että oppimisprosessi siinä mielessä keske. En halua sen taakse mennä tai ei haluta sen taakse mennä, mutta kaikki ottaa aikansa. Se ei suoranaisesti mun mielestä silti selitä sitä, että miksei kiekko mene maaliin silloin, kun meillä on hyviä paikkoja, mutta uskotaan silti. Kyllä minulla on vahva usko siihen, että me ollaan suurimpaa osaa erittäin tyytyväisiä, ketä meillä on täällä, ja jos mietitään sitä prosessia ja sitä, millaisia pelaajia me ollaan tänne saatu, niin tuloksista huolimatta niin hyvin tyytyväinen niihin pelaajiin, mitä meillä on täällä. Se, että sitä ei kannata mennä piiloon, että tulokset pitää olla parempia. Voittaminen on se viimeinen tulos, mitä tässä katsotaan, ja siinä me ollaan toistaiseksi hyvin paljon jäljessä. Lupaavia otteita esittänyt Kevin Fitzgerald. Hänellä ikävä päätös joutui tekemään loukkaantumisen myötä, eli urapakettiin. Tietysti iso takaisku, missä hänen korvaajan suhteen mennään. Joo, ensinnäkin tietysti äärimmäisen valitettava tapahtuma ennen kaikkea hänelle itselleen, ja tietysti sitä kautta meille koettiin, että on hyvä pelaaja innoissaan täällä kaikin puolin, mutta korvaajan hankkiminen tällä hetkellä ei ole tietysti maailman helpoin tehtävä, että vastaavanlaisia pelaajia tai sellaisia pelaajia, mitkä on joukkuetta auttaa, niin on, en sano kiven alla, mutta ei niitä nyt ihan tuossa vaan niin kuin meille päin tuputeta. Että koko ajan tehdään töitä sen eteen, mutta ei mitään sellaista nopeata ratkaisua on varmasti tähän löydössä. Että ollaan tyytyväisiä, että onnistuttiin sillä lailla korvaamaan. Saatiin Jesse Koskinen korva silloin jo välittömästi, kun Kevin loukkaantui ja on ollut meillä lainasopimuksella siitä asti. Ja sitten tavallaan ehkä tähän haluaisi sanoa myös sen, että niin kuin, eihän tätä meidän niin kuin tulosta ei käännä se, että tuleeko meille yksi pelaaja tästä näin jostain tai mikä, että senhän kääntää tämä joukko ja nämä ihmiset, mitkä tässä töitä tekee päivittäin. Ja
yleensä taas, että silloin kun se joukkue pystyy ne kääntämään, niin se on entistä vahvempi kohtaamaan niin seuraavia ongelmia. Hypätään vähän kaukalo ulkopuolelle. Tuossa tiistaina oli Saipa hyvin uutisotsikoissa. All publicity is good publicity, niin kuin sanotaan, mutta tosiaan maalimäärien lisäksi ollaan myös oltu siitä esillä, että entisiä valmentajia vastaan käyty oikeusprosessi on edennyt siten, että hovioikeus ei muuttanut käräjäoikeuden päätöstä, vaan valmentajat on oikeutettu korvauksiin. Avaako Saipan suulla, että miten Saipa päätyi ylipäätänsä tähän riitatilanteeseen ja miksi tämä päätös sitten oli tällainen? No tietysti lähtökohta oli se, että tulot käytännössä loppu kokonaan silloin korona-aikana pelattiin tyhjille katsomoille ja jouduttiin tekemään säästötoimia ja oikeastaan miksi päädytty asiasta oikeuteen, niin on varmasti se, että ollaan tulkittu meidän lakimiehen kanssa niin lakia eri tavalla, mitä nyt oikeusasteet ja nyt tietysti hovioikeus toisena, että asiasta ei varsinaista lakitekstiä ole olemassa, että on ollut kysymyksessä ollut poikkeusolot ja missä ei sanota, että se olisi sallittua, mutta missä ei myöskään sanota, että se olisi kiellettyä. Niin kuin sanottu, niin me ollaan tulkittu. Sinänsä meillä on ollut lomautuksen perusteet kunnossa ja kaikki näin, mutta tulkinta on ollut erilainen ja nyt tietysti kaksi oikeusastetta on tulkinut toisella tavalla, niin meidän pitää tietysti pohtia, että mitä tehdään seuraavaksi. Niin sanotaan, ollaan tulkittu, mutta ymmärtääkseni Saipa on kuitenkin käyttänyt oikeus tai niin kuin asia ja apu koko ajan tässä ja niin kuin heidän asiantuntemukseen on luotettu täysin näissä päätöksissä, mitä ollaan. No kyllä, totta kai tällaisissa prosesseissa on koko ajan avut mukana, että ei se, että asiat ei ole niin yksinkertaisia, että uusi laki sinänsä, että sitä ehkä nyt ensimmäistä kertaa sitten testataan oikeusasteessa, että miten nämä poikkeusololait sitten tulkitaan, niin on aina se, sanotaanko sitä sitten harmaaksi alueeksi, en lähde sitä sen enempää arvioimaan muuta kuin, että niin kuin sanoin, niin sellaista lakitekstiä ei ole, mitä vastaan olisimme toimineet, mutta olemme tulkinneet niin kuin asiaa eri tavalla ja sitten jää nähtäväksi, että miten asia päättyy. Selvä. Eilen Ilta-Sanomat nosti esiin myös meiltä päävalmentajalta väärää ryhmää livahtaneen WhatsApp-viestin ja sitä päävalmentaja itse kommentoi, miten seuras asia muuten on käsitelty. No tietysti valmentaja käsitteli sen pelaajien kanssa itse ja tietysti jo tiedotti ja me käytiin asia läpi ja ei siinä oikein. Nykypäivänä kaikki on uutisia, että tehdään voitavamme, mutta inhimillisiä erehdyksiä sattuu, että meistä varmaan jokainen on joskus lyönyt jonkun viestin väärälle ihmiselle tai väärää ketjua, se, että no, valmennuksen sisäisiä asioita, missä käydään läpi peluttamista ja muuta, niin ei varmasti tullut tarkoitettu pelaajille, mutta sinänsä mitään sen ihmeellisempää, mitään sen dramaattisempaa asiassa ei meidän eikä pelaajien näkövinkkelistä ollut. Tietysti ehkä eniten mietityttää se, että miten tämä on niin kuin iltapäivälehtien tietoa päässyt, että aiheuttaako se niin kuin huolta sisällä? No se tietysti aina sitä miettii motiiveja, että joku motiivihan jollain on tai ehkä maailma on muuttunut siitä, kun moni asia oli huonomminkin, mutta kopin sisäiset asiat oli kopin sisäisiä asioita, mutta se oli aika ennen WhatsAppia ja aika ennen sosiaalista mediaa, mutta näillä mennään, karavaani kulkee, niin kuin sanoin, niin vahinkoja sattuu ja sitten asiat käsitellään ja mennään eteenpäin. Saipa-aiheinen podcast kaukaa päätyy aina nostaa posia pukkaa osia ja sielläkin on jouduttu välillä vähän kaivelemaan, mutta nämä on ehdottomasti aikoja, kun mennään kohti harmaampaa lokakuuta ja marraskuuta, että positiivisia asioita. Minkälaisia positiivisia asioita nostaisit seuran sisältä ja ympäriltä tähän hetkeen?
No varmasti sen, että tuota, yleensä tällaisissa hetkissä niin yhteisötuki on äärimmäisen suuri ja sitä tietysti paljon saadaan, vaikka tuota, ollaan tuloksellisesti oltu vaisuja, mutta että meillä on hieno mahdollisuus taas hypätä tähän tota, tulokselliseen kelkkaan mukaan ja tehdä yhdessä hienoja asioita. Että kausi on vasta alussa, toisena ehkä ei niinkään suoranaisesti meihin liittyen, niin on mahdollisesti olen antanut itselleni kertoa, että hyviä ja tuota, uutisia Lappeenrannan hallikuvioista on mahdollisesti tulossa lähiaikoina eteen. Vielä viimeiset tota, niin terveiset kannattajille, jotka miettii, että mikä se mahtaa olla se Saipan tulevaisuus. Ollaanko nyt Kölialla pysyvästi vai lähdetäänkö täältä nousemaan? No, tietysti aina ei ole kauhean helppo sanoa silloin, kun monta asiaa menee huonosti, mutta tuota, Saipa tekee koko ajan kovasti töitä tulevaisuuden eteen ja tuota, nämä asiat, mitä tässä nyt on käsitelty ja muuta, niin niillä ei ole mitään vaikutusta siihen, että minkälainen Saipan tulevaisuus on. Meillä on tuota, isoja asioita, tärkeimmät asiat varmasti se, että miten me huolehditaan, että meidän juniorityö on laadukasta, miten me huolehditaan, että meidän ihmiset on edelleen kiinnostuneet Saipasta ja tietysti totta kai se yksi iso kysymys on, että minkälaisissa tiloissa tulevaisuudessa Saipa pelaa ja kannattajat pääsee viihtymään. Mutta vielä toistaiseksi ollaan kisapuistossa ja tervetuloa kisapuistoon, me tarvitaan teitä.